Aporias kertomassa tästä. Tässä on hypyistä ja ole hyvä, saat kommentoida. Voin kertoa, ettei ole. Aplodia saa antaa. Ja kannustushuutoja, niitä varmasti tarvitaan. Tempun nimi on silloin Hartala. Kyllä, erittäin osuva nimi, sydänkohtaus tuolle tempulle. Haarinäkki. Seuraavaksi me saadaan mitä? Yes, eli todella nähty superkäni. Siirtää kroppan tuonne toiselle, kokonaan toiselle puolelle kelkkaa. Ei nyt temppua. Mikä vauhti tässä on oltava, kun mennään kotiin? Ja siitä pintiä noin. Nyt 60 tuossa rampilla ja sit sen lisäksi vielä, niin tuossa rampilla täytyy liipasta kaasua, että se varmasti kantaa yli toi hyppy. Eli rampilla jos päästään liian aikaisin kaasun, niin sitten ei mene yli asti. Jes, ja todella näkyy. Siellä sunottaa liipasta kaasua rappiin. Joo, sitten se heilahtaa toi ilmapari tuossa alaskulon edessä, että en suosittele kokeilee. Kyllä siitä pinniä. Sillä on jotain ongelmia näköjään tuon vauhdinotossa olevan maton kanssa, eli tuohon on laitettu tuommoista moottorikelkan telamattoa pitkältä matkalta ennen rampia, että varmasti saadaan pitoa telalla. Hyvin pienistä liikkeistä, mitä peukalolla painetaan liipasin kaasua tossa, niin se on hyvin tarkkaa, että paljonko sitä kaasua annetaan. Tää on aika ahdas tää tila. Ja sitten vauhdinotto ja jarrutus on lyhyitä, niin tässä ei ole varaa ollenkaan millekään virheille. Yes, ja hiilikriitteri. Se on vaikeeta jo nähdä tässä kuivalla maaliin. Joo, ketteristä kavereista kysymys. Oi, siinä meinas liiketään. On lähtenyt supermies yhdisträviä varmaan, siellä käsi on kahvalla. Ja sit sen jälkeen, mutta nätisti Riku-Matti palautti ton kelkan, eikä se lähti pystyyn ja jarrua painamalla tiputti keulan oikeeseen kulmaan. Duutsonit on radalla, menkää pois! Okei, huonosti. Jukka tulee kyytiin. Oi! Vaikka jättä yrittää varmaan joka hyppyllä tehdä kikkaa, niin pienikin virhe tossa, niin silloin jää temppu tekemättä ja aika makeata.